En mä tiedä tulemmeko takaisin koskaan. Ainakaan samana ihmisenä kuin nyt olemme. Olemme juurikin astuneet tänne raunioiden joukkoon. Ja löydämme juurikin, mikä näyttäisi olevan muinainen varasto. Olemme juuri astumassa muinaiseen varastoon. Saapa nähdä, mitä täältä löytyneekään. Löysimme juurikin muinaisen pronssisen avaimen. Saattaa olla ensimmäinen kerta 3000 vuoteen, kun tämä haju on kuvottava. Täällä ei ole 3000 vuoteen kukaan käynyt. Tää on sietämättömän kuuma. Menemme alaspäin. Kuumuus vaan lisääntyy. Veikkaisin, että ainakin 60 astetta plussaa. Ja nyt tulemme tänne hautakammioon. Kuumuus lisääntyy. Tulimme juuri toiselle fantastiselle pronssiovelle ja löysimme toisen avaimen. Näin avaamme sen. Kuumuus on käsin kosketeltava. Fantastinen tapahtuma. Olemme ensimmäistä kertaa ehkä 4000 vuoteen. Mikä tuo oli? Selvisimme pelkällä säikähdyksellä. Nyt etsimme sarkofagia, mikä on vanhojen pyhien kirjoitukseen mukaan jossain täällä. Jatkamme eteenpäin. Hyvät naiset ja herrat, olemme löytäneet sarkofagin ja minulla on muinainen pronssinen avain. Tämä on valtavan jännittävää. Oh my god. Hyvät naiset ja herrat, tämähän avautuu. Uskallammeko avata tämän? Kyllä. Olemme juuri astuneet valtavan aarrekammioon. 4000 vuotta. Tämä on fantastista. Löysimme muun muassa kukkivia kukkia. 4000 vuotta vanhoja kukkia. Ja löysimme myöskin 4000 vuotta vanhan sähkögrillin, mikä asettaa koko historian tutkimuksen aivan uuteen valaistukseen. Ja myöskin löysimme täältä 4000 vuotta vanhoja Tutankhamonin vanhoja lenkkareita. Tämä tekee kaiken tähän mennessä tiedon historiatutkimuksen täysin turhaksi, koska löysimme muovisäkin. Etsimmepä lisääkin täältä. Fantastinen matto. Jos toinenkin. Ja katsotaanpas tuonne sarkofagin suuntaan. Sarkofagi on ilmeisesti pystyssä. Ja tämä on muuten valtava revelaatio, koska egyptologit ovat aina luulleet, että sarkofagit ovat vaakatasossa. Mutta tämä on kyllä pystytasossa. Olen aivan sanoton. Ilman tuosta putkisto, mikä on varmaankin Gizan erämaasta tulee. Aivan fantastinen. Ja mikä näyttää
hyvät herrat, ja näyttää aivan lumilapiolta. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, olen menossa perimmäiseen hautakammioon. Sytytimme juurikin päreet seinälle, koska tämä juurikin todistaa, että niin kuin näette, hyvät naiset ja herrat, valtavat aarteet ja olen sanonut, tämä on ehkä vuosisadan löytö. Aivan fantastinen löytö, kyllä. Kuvaappa, Paul, tätä valtavaa aarreaittaa. Oh my god. Hyvät naiset ja herrat. Me emme Paulin kanssa todennäköisesti pääse täältä pois, koska reaktorimme meni vituksi ja kuulimme, kuinka valtava kivipaasi syöksyi tänne hautakammion oven eteen. En tiedä minkä tuo ihmeellinen kilinä on, mutta se ei lupaa hyvää. Hyvät naiset ja herrat, Paul löysi kamerastamme yökuvausnapin, joten voimme tarkastella tätä aarreaittaa. Niin kuin näette, tämä on mittaamattoman arvokas. Ja hyvät naiset ja herrat, tämä jää meidän viimeiseksi nauhoitukseksemme, koska me emme pääse täältä pois. Kävimme juuri haudan edessä. Valtava kivipaasi oli tullut siihen eteen. Me emme pääse täältä ikinä pois. Joten tämä jää tulevaisuuden tutkijoille viimeiseksi nauhoitukseksi. Minä, John ja Paul, kameramieheni, urhea kameramieheni, we're gonna die. Tämä on 7. päivä täällä haudassa. Yritän löytää ulospääsyn täältä. Tunnen kuolevani. Tämä kivipaasi painaa ainakin 3 tonnia, mutta Paul jää yksin tänne kuolemani jälkeen. Reaktori syttyi valot, mutta se ei auta enää, koska me emme pääse täältä ulos koskaan. Paul, anna minulle anteeksi. Please, Paul.